Jukolauta vielä joutui maalaushommiin. Ensinnäkin runkonumero oli piilossa ja no, siinä samalla sitten vähän rävelsi. Nyt näkyy tässä runkonumero ja on tehty pohjatöitä. Sitten eikö taas spraymaalia. No niin, jos se siihen kuivasi sitten. Ihan appelsiinipiirtää. Ihan paskaa. Pitäis olla parempi kuin tehtaalta tullesta. Joo, mutta tää on pappatuntu. Ei spreillä voi maalata, ei siitä tuu hyvää. Joo, mutta edelleen pappatunturi. Fuck you, fuck you, fuck you. You're cool. And fuck you, I'm out. Ministeri, portsari, sähkömies, kylmäkkö, parturi, putkimies, paikka se vaihtuupi vaivatta, kyllä tunturi perille viepi. Vaikka tuo bensa on kallista, kaikki kiinni on ajopelin mallista.